erinnyksiä yli 64 vuodesta lähtien, kun niin. Hän on harrastanut sen Kaupasmanien kanssa ja vaikonmaassa joka päivä tai joka ilta. Arkoissa käytiin. Niin. Siitä on ollut tilossa sitten 23 mestaruutta ja kolme pohjoismiestä. Joo. Uusia ei syntynyt. Joo, ja ne kasvoi sitten. Ja tämä on ilmeisesti yksi niiden, niiden oikusten uhri, tämä saalija. Mutta tämä on nyt sitten, tämä on 30 metriä alempana kuin seuraava järvi, jonka mennään, niin. Joka on Haukijärvi. Ja se Haukijärvi on tämän laipan korkeimmalla paikalla. Siinä on... Onko se Eikka tuossa päätössä? Ei, siinä ei olekaan niitä korkeuseroja. Täällä on peruskatto. Niin. Tässä on, mulla on tää... 124 ja Haukijärvi 151. Niin joo. Se on, siitä on melkein 30 metriä, eikö se ole? 27 metriä korkeammalla, että on aika iso ero. Täytyy olla patomaita, eikä kukaan ole kaivannut ojaa. Ja näähän, siis tämä laipamaahan on tämmöinen kumpu. Ja me ollaan nyt täällä reunalla ja sitten kohta me mennään sen Tulvioen ojan yli, jos päästään tuolla. Ja mennään tuolta takaa, niin tästä jakaa siis Vaahajärvi ja Laippa. Ei kun toi Haukijärvi ja Laippa on sitä niin kuin virre siinä just siinä jakokohdalla. Että nämä menee tänne Kukkiaan ja tämä menee Ihanaisiin. Ja siitä kukkia. Sinne jossain kohta alkaa. Joo, pitää.